Kisapuistossa 7. puolivälierä, sarjan ottelu loppunut, taululla 6-4 lukemat. Ville Hämäläinen, teidän ei tarvitse kysyä, miltä tuntuu. Aika mahtava peli, minkälainen ottelu tänään oli? No joo, tunnelma on ihan älytön, niin ääni on pois ja itku silmässä ja kaikkea sekavaa, mutta no oli paha peli, voisi sanoa, että hetketä sittenkin on pelannut, mutta en kyllä muista, että tommossa olisin mukana ollut, että oli tunneskaalaa vähän joka suuntaan. Mutta sanotaan näin, että tämä oli mahtava osoitus tästä meidän joukkueesta, että me ei kyllä luovuteta ja sitten saatiin käännettyä se nyt. Nämä oli kaikki pelit pieniä marginaaleja pelejä kuitenkin, että ei hienoa, että meni näin. Niin, ja tämä ottelu oli oikeastaan pienoiskoossa koko sarjan kuva. Ensin toinen vie, sitten toinen vie ja lopussa saipa voittaa. No joo, että niin kuin sanoin, niin siinä oli kaiken näköistä kyllä mukana, että kaveri sai vähän helpolla ehkä sen 3-1 meidän virheiden kautta ja sitten taas me päästiin peliin mukaan ja tuntui, että vähän joka kuti meni sitten meillä taas maaliin siinä hetkessä, että mutta niin kuin sanoin, niin tuon joukkueen voima tuli kyllä nyt tuosta esille, että kyllä siinä hirveä voima ja sydän tuossa porukassa. Mikälainen oli tunnelma edellisen matsin jälkeen, sarja tasan 3-3 ja moni odotti sitä, että Saipan hetki oli nyt mennyt. Millä Saipa sen kaivoi voiton avaimet esiin? No ei se meillä muuttunut yhtään mihinkään. Meidän valmistautuminen tähän oli ihan samanlainen kuin mitä me voitettiin alkuun 3 peliä tai hävittiin siinä nyt 3 peliä. Että ei, me tiedettiin, että me pystytään tämä peli voittamaan ja se ei muuttanut niin kuin meidän tekemistä yhtään mihinkään. Että ei tämä nyt varmaan ollut eka kerta, että puhuttiin tuolla ja ehkä joku ajatteli, että Saipa on nyt kyllä lyöty, mutta ei ollut. Nyt sitten katseet aika nopeasti joudutaan kääntämään tuohon noin välieriin. Päästään kääntämään välieriin. Keskiviikkona ensimmäinen ottelu ja vastassa Oulun Kärpät. Minkälaiset ensi ajatukset tästä? No täytyy kyllä sanoa, että nyt ei ole minkäännäköisiä ajatuksia vielä siitä. Että jätkien kanssa tuossa puhuttiin, että voittopelejen jälkeen 5 minuuttia ollaan aina juhlittu ja nyt saatiin lupa juhlia tunti. Niin katsotaan sitten sen jälkeen, että huomenna aamuna, että sitä seuraavaa vastustajaa nopeasti tulee, mutta otetaan tästä illasta nyt kaikki irti, mitä vaan voi. Ja se, että nyt meni 7. otteluun, fyysisesti rankkaa kuitenkin sellainen sarja, niin tällaisen voiton jälkeen se varmasti sitä fyysistä rasitusta hieman vähentää. No ihan varmasti, että mentaalienergialla tässä varmasti pitkälle mennään näitä pelejä kuitenkin, että ei tämä nyt väsytä kyllä yhtään. Onnittelut ja kiitoksia. Kiitos.